Yölinjalla Pekka Sauri. No niin. Se on täällä Teme, terve. Terve. Joo, eli sellaista asiaa tässä on, kun tässä yhden Tommin kanssa tässä mietitään, kun mä pitäisi lähteä kosta Vestareilla, yksi hyvä kaveri niin on ruvennut seurustella yhden muijan kanssa. Ja, no, meillä on niin kuin kaikki ollut suunniteltu tässä näin niin kuin jo jouluun mennessä, että mitä tehdään kaikkea. Mutta nyt se muijakaveri ei sitä päästä lähtemään. Se kaveri oli ennen semmoinen kunnollinen reissumies, niin kuin mekin, että reissataan ympäri Suomea ja tehdään mitä päähän sattuu. Mutta nyt se rupesi seurustelemaan yhden muijan kanssa ja sitten se muija todellakin niin on nyt sen pilannut sen jätkä ihan kokonaan. Sitä ei enää mihinkään. Se halusi olla erilainen. Se tänään soitti mulle joku pari tuntia sitten ja sanoi, että, että hän halusi lähteä tuonne Rantarokkiin, mutta ei voi lähteä, kun muijakaveri ei laske. Että mietittiin, että olisi tullut tähän mitään ratkaisua, että mitä meidän pitäisi tehdä sille jatkalle. Että se tulisi niinku, se muija on niinku semmoinen uskontohullu. Se lukee jotain kirjoja vaan ja se nyt rupeaa sitä patista, että se pitäisi mennä jonnekin kouluun. Ja sitä ei tosissaan kiinnosta mikään sellainen. Se on semmoinen, niinku, että ex liian lujaa elää ja nykyinen semmoinen onneton nynny. Niin. Että sitä ei kiinnosta mennä mihinkään kouluun eikä mitään. Ai mitä? Sitä ei kiinnosta mennä mihinkään kouluun eikä mitään. Ei, sitä ei todellakaan kiinnosta mennä minnekään kouluun. Sitä vaan niinku, no mä en tiedä mikä sitä nykyisin kiinnostaa, mutta ennen sitä vaan kiinnosti meidän kanssa reissata ja kaikkea tehdä, mutta nyt se vaan haluaa olla, tai siis joutuu olemaan pakosta vaan kotona. Niinku muija ei baariinkaan enää pääse, että se on niinku mennyt ihan pilalle koko mies. No eikö se kaveri ole itse valinnut semmoisen? No ei se ole valinnut, kun se nainen on sen siihen ajanut niillä omilla hömpötyksillä. Että ei se niinku, se haluaisi lähteä. Se tänäänkin näin sanoi, että olisi tosi hauska lähteä, mutta kun ei voi, ei pääse. En tiedä mikä, se ennen niin teki ihan mitä sattui päähän. Siis se oli sellainen, että ihan mitä vaan pystyi tekemään, että sen kanssa saatettiin reissata, oltiin Belgiassa ja Hollannissa tuolla Benelux-maissa, ei ole penniikään rahaa, saattoi mennä ohikulkijoille, sanoi joo, me tullaan teille yöksi. Ja sille oli tosi rento jätkä, mutta nyt on mennyt ihan sekaisin koko mies. No niin se käy, jos rupeaa seurustelemaan ja rupeaa asettumaan aloilleen. Näin se on, mutta onneksi meillä on vähän eri tavalla, että meillä määrää miehet kaapin paikan, ei naiset. No, kohta se nähdään, että miten käy. Mutta en mä usko, että tuolle voi tehdä yhtään mitään. Nyt jos kaveri on päättänyt, että hän on sitten tämän muijan kanssa, niin sitten hän on. Niin. Eikä teidän nyt auta siihen mennä niin kuin sorkkimaan väliin, että se, siitä on niin huonoja esimerkkejä. Sitten se kaveri, niin se käyttää huumeita. Se on nyt ainut se, mikä se on hyvä, että se ei enää niitä käytä, kun me just sen kaverin kanssa oltiin aina sitä vastaan, että se ei saisi tehdä niin, mutta se ennen popsi essoja niin kuin aamupalaksi. Ja LSDtäkin käytti ja tollaista lappuja vaan liimainen, mutta siitä se on ainut päässyt sen muijan kautta eroon, kun se on sille puhunut sen ainut asia järkeä. Mutta että jotain pitäisi keksiä. Tässä on 3 päivää ja Rantarokka alkaa. En tiedä mitä tehdään. No, ollaan jo mietitty, että käy vaan ampumassa sen muija. Eihän siitä tule kuin 2 vuotta. On se niin saatanan ruma ja läski vittu. Tällainen finninaamainen rillipäinen vittu lehmä, mikä nyt liekkä käytössänä. Mutta se on sun kaverin tyttökaveri. No niin on, mutta kuitenkin, että se niinku pilaa hyvän miehen elämän. Ennen se kaikkea elvisteli, leveli tosissaan liian lujaa elämää, mutta nykyisin ei enää mitään. Jos joku tulee niinku sille vaikka sanomaan, että joo terve, niin se vaan piipittää siellä kuin joku hiiri, ei saa enää sanaa suusta. Että on se mun mielestä väärin, että joku saatana tommonen uskontohullu nainen pilaa sen elämän. Mutta eikö se ole sun kaverin asia? No se aika paljon vituttaa meitäkin, kun se on meidän hyvä kaveri, just sen Tommin kanssa tässä mietittiin, että kun se meille soittaa ja itkee omaa kohtaloonsa ja sit kuitenkaan ei toimi. No sano sille vaikka, että se voi soittaa mulle, jos sillä on jotain ongelmaa tämän asian kanssa. Mitä? Sano sille, että se soittaa vaikka mulle. Niin, voisin kyllä sanoa. No sano sille. Mutta se on varmaan niin urpo nykyisin, ettei se pysty puhumaan. No se on vaikeampi. Ettei se osaa, ei uskalla. Tai
Eikä tässä on tämmöinen ihan hyvä viesti, että kaikki naiset, ketä tätä kuunnellaan, niin antakaa miesten mennä olla. Niin tekin voitte tehdä, että ette pilaa hyviä ihmisiä. Okei. Okay. Niitä on harvemmissa. Terveisiä Rantarokkiin, moi. Ei tässä mitään, mutta jos tää UBL itse vaikka sattuu katsoa tätä ohjelmaa, niin terveisiä sinne, että yritän ryhdistäytyä, ettei tarvii kivääriä hakea ampua. Selvä. No niin, moi. Tuu käymään Pekka Sauri-kanavalla joskus. Täytyy varmaan tulla.